Otan Joy Tiny S:n tässä ja avaan kohta boksin. Se yhdistyy puhelimeen. Ne menee korvaan nopeasti ja se yhdistyy puhelimeen nimellä Joy Tiny for You. Kun mä klikkaan kerran oikeaa, menee volyymi ylöspäin. Klikkaan kerran vasempaa, menee volyymi alaspäin. Voin tehdä montakin klikkausta peräkkäin. Kun klikkaan 2 kertaa nopeasti, alkaa soittaa musiikkia, lopettaa musiikin tai äänikirjat, tai voin vastata puheluun tai sulkea puhelun tupaklikillä. Kun klikkaan 3 kertaa, se avaa Sirin tai Google-avustajan. Kun klikkaan 4 kertaa nopeasti, sillä saa peli- tai tehomoodin käyttöön. Kun olen puhelun aikana, eli soitan puhelua, pidän 3 sekuntia pohjassa näin, se menee mutelle. Ja nyt se on mutella, eli kukaan ei kuule mun ääntä. No sit puhelun aikana pidän 3 sekuntia taas näin, kummasta tahansa, niin se alkaa taas antamaan mun ääntä sinne puheluun. Ja jos mun tarvitsee resetoida, mä teen niin, että mä laitan ne koteloon. Kun valot palaa, pidän 2 sormella 12 sekuntia. Ja kun 12 sekuntia on kulunut, otan kotelosta pois ja kaikki nollaus ja resetointi on tapahtunut. Tässä käyttöohjeet. Ja vielä bonuksena, kun haluan biisin eteenpäin, pidän 2 sekuntia pohjassa oikeanpuolista. Jos haluan biisin alkuun, pidän 2 sekuntia pohjassa. Jos haluan edelliseen biisiin 2 kertaa 2 sekuntia nopeasti. Generate Positive Vibes ja Suomesta.